muuten. Tunne, kun sulla on jano, jos on limu tässä edessä, mutta sä et voi juoda, koska sun pitää käyttää hiirtä ja kaikkea tässä samaan aikaan. Silleen... Ja takaspeltä se saatat varmasti hiirre pois ja ryystetään joku hirveä harvi ja alat hiirtä takas, kun sprinttaat jossakin paikassa. What? Koska mä puhun niin paljon, jos mä... Se on oikeesti totta, jos mä oon ihan normaali ja iloinen, niin mä puhun ja puhun ja puhun. Ja sit kun mä oon turvallinen, mä oon hiljaa kuin mikä. Ne. Semmonen masentunut ja masentuneen kuuloinen ja... Oikeesti mulla on vieläkin se nälkäpeli mielessä. Se oli vaan niin hyvä se just se, että älkää pommitko kun sä sairaala. Pommitettiin jo. Se ei, ette pommita sairaassa, pommitettiin jo. Se oli oikeesti niin surullista! Kaikki ne teki sen hienon merkin ja sitten pum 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 kaikki telas. Tai jotenkin... On se jos feidiskami, niin se tarkoittaisi paremmin, mutta... No. Indeed. No! Mä oon miettinyt, kun mun entisellä käyttäjällä kesti vielä 2 minuuttia päästä tonne maaliin. Ja nyt tällä mä oon päässyt minuuttia 52 sekuntia, niin päässyt sinne. No. Tänään. End of the free game! Eee. Miksi tää on tehty? Nyt mun pitää mennä ostamaan You have now Star played Raider. so wrong, mikäli all the free content stars table. Jos mä pääsin alle minuuttia 5 sekuntia. Sun pitää ostaa Star Raider tai... No okei. Mä haluan sitä hieno taki mun päällä. Hitsi se on ruma se takki. Tonni arvoinen ja niin hitsi ruma. Jee. Täällä oli toinenkin, jonka nimi oli Agnes. Kuka on päällinen mun nimen? En mä tiedä. Ja nyt on pakko ryysätä. No, jano. Oota sit kun mä häivän mun rahasäästö tässä jossain. Apua. Hyvin meni. Tässä on 2, 4, 6. Näet? 8. Tässä on melkein 10 euroa. Mulla on 10 euroa ja jotakin pari euroa. Tässä on kohta häipyy ainakin setelisäästölle. Näin. Tämä on ärsyttävää. Mitä mä voin tehdä tän tehtävän? Hei, mennä hetki, mä häivyn setelisäästölle tai jonnekin säästöön, missä mulla on seteleitä. Mennään ihan hetki. Mä etsin katsoa, että onko sillä yhtään rahaa, että mä voisin ostaa sen jutun. Joo, niin. Molemmilla oli pieni afki, kun toi yksi afki koko ajan. Sori. Ja tunne, kun mä en osaa hyppiä vieläkään. Muuten hei, mä voisin muuten nyt nopeasti linkkaa se jutu siihen Iskon sähköpostiin. Et mä saa sen premiumin. Ei premiumi, what? Vai mikä se oli? Star Raider. Niin toivon, että saisin joskus ostettu ihanan mustan hevosen. Se on vaan niin ihana. I love. Eiku, mulle tapahtui yksi juttu tämän Gmailin kanssa. No, mä en nyt käytä oikeet nimiä, mutta nyt vaikka jos mun isken nimi ois... Otetaan nyt vaikka Pentti. joku... Okei, Pentti. Niin sit mä kirjoitin sen nimen silleen... Tai se PN... Entti. Silleen... What? Tää linnapaikka on niin hieno oikeesti. Niin joo, mun katsotte siis jos tuota videoita, niin mun videoissa ei vieläkään näkynyt, että mulla on poni, kun Twitter-kuvista on huomannut, että mulla on poni. Musta on helvetin hidas. Nyt mitä mä saatan ison...
miettinyt, mistä tommosen jouluhatun saa. Kertokaa minulle. Menin ton Steven läpi. On ihana, mikä mulla on tässä tän hevosen siinä laukkumissa. Nyt miksi Block Day räyhät? En tiedä. Näin. Otsikko, katsotaan muista. Tuossa se linkki. Mä joskus silleen hyvin osaan hyppää, joskus tästä hyppiminen ei taas onnistu. Okei. Aina mä niinku törmään silleen, että on saattu tuohon hevoseen, sit se hidastuu ja... Tipun tosta noin. Itse asiassa mä liuin, tää mun hevonen hypähti tälleen eeppisesti. Kun sulla on nyt tehdään, niin sä voit tehdä näitä kisahommeleita. Joo. Saat rahaa ja sen... Rahna! Rahnaa! Rahna! Joo, lol. Wii! Mä en jaksa... Missä on se yksi tietty juttu? No niin se on tuolla. Käänny. Käänny ja törmää aitaan. Okei. Okei. Okei, Hetkinen. äiti. Ei seinä, ei, why? Why kivi, why? I don't know. Mutta mun hevonen oli puoliksi ton kiven sisällä. Aha. Lel. Mutta miten toi chat oikein toimii? Sä vaan avaat sen. Email address. Ai jaa. En jaksa katsoa. Mä en kyllä mäkään ikinä chattaa täällä. No joo. Tää onkin sulle joululahjaksuusmikki. Jee, joku ostakaa minulle joululahjaksi mikin. Niin, joku nyt ostaa. Semmonen hyvä mikki, mikä tollakin on. Semmonen todella hyvä mikki, jota ei tiputeta lattialla koko ajan. Mä tiputtelen tätä lattialle. No niinpä, se on se sun ongelma. No se just... No se sen takia ei. Niin, sen takia ei sitä. Christmas is cool! Okei. Christmas is cool. Mun pitää hoitaa tää chatti. Come on! Mä aina painan shiftiä, kun mun pitäis painaa X. Ja taas mä juon. Kivi. Pois tieltä. Kivi. Kivi, i. Tää peli on vaan best forever. Mut Minecraft on parempi. Niin on. Eka tulee Minecraft, sit tulee tämä. Ne. Ei no, moi jees. Okei, minne pitää nyt mennä? Ja tonne sitten pitää mennä. Pyromania on ihan paras. Sitä tarkoitan kappale. Tossa se on se hevonen, minkä mä oon aina halunnut. Hevonen, mä haluan näyttää sut videollekin, että kaikki näkee minkä mä haluan. Että mä puhun mistään random. Tämä hevonen, jonka edes mä nyt seison. Tämä on niin kaunis. Tyyppi. Mä koitin sanoa tätä hymyhevonen. Mä sille hymyhevonen, joka on tässä näin. Joo. Wii. Hitsi, mä tarvii enää joku 600 pisteitä, että mä pääsen uudelle tasolle. Sä et pääse seuraavalle tasolle vielä. Mä puhun Look Daysta. Aa. Millä tasolla sä muuten nyt oot siellä? 7. Mä oon 9. Kun tuntuu, että mä en ikinä leveellä pannut. No en minäkään, vai mä en joskus vaan jaksa olla siis vaikka mä haluan kuunnella musiikkia, mä en vaan jaksa. Niin, tekee vaan mieli afkea siellä. Afkit vaan niinku 5 tuntia siinä. Ja sit Kun kun mä pämmin sulle jotain, niin se lue niitä ja mä vaan raivoon sulle. Se... Saanko mä tästä sen jouluhatun? Jei! Mä löysin koristeen joulukuuseen.
Tule tänne! Mun Apua. pitää kerätä tästä... Ei. Arvo mitä pitää kerätä niitä joulukuuspalloja. No. Tästä jutusta, mikä pyörii ympyrää, tämä mylly tai joku, niin näissä on tämmöisiä joulupalloja, niin tästä pitää repiä ne. Oi. Itse pyromania, älä tee tätä minulle. Teenpäs. Tuossa on Peppi pitkä tossa hevona. Ei. Missä saa lisää näitä? Äläkö sit täällä on minä vs Block Day? Mistä näitä saa lisää? Mulla on vaan 9 ja mä tarvitsen 12 tällaista Okei. palloa. Haluaisitko saada nää robot-hahmot auki, tässä nää robottihahmot auki tässä Block Dayssä? Mä haluaisin sen vaaleanpunaisen hevosen. Ei hevosen, vaan robotin. Okei, hevosen. Se on oikeasti Sosi. Joo, just Se se. on hauska. Musta tuolla yhdellä on tuo outo pää, niin se on hauska. Hauska toi tanssi. Mä haluan sen vaaleanpunaisen robotin. Okei. Koska vaaleanpunainen on best väri. Hei oikeasti, missä tätä saa? Tuolla on yksi pallo. Pallo! Minun pallo! Eikö mitä? Punainen pallo lisää. Tää nallirobotti on niin hauska. Nalle! Hei Nalle! Musta 80-luvun on ihan hauskaa. Nyt mun pitää tunkea tämmösiä takaisin näitä palloja, tai tämmösiä harmaita palloja, white-palloja. Okei. Älä Mä äsken. haluaisin tietää mitä tasolla 11 tulee. Pupuprinssi pääsi sinne. Häh? Pupu on päässyt 11 levulle. Mitä silloin tapahtuu? Mäkin haluan tietää. Ei varmaan, sä saat bonus noita Book Day-rahoja. Paljonkohan? Joku 12 000, kun se nyt oli. Aha. Tylsää tehtävä. Pallo pyörii ja mikäli pyörii. Hevonen on tyhmä. Ne ikuisuuden hiljaisuus. Ne juuri niin. Ne keskittyy ottaa tätä palloja tänne. Hevonen. Mä haluaisin laittaa ton pallon tonne ylös. Mut kun sinä et anna minun laittaa sitä. Niin, sinä tarvitset tuohon noin tuo pallo. Ja sitten tuonnekin tuohon yksi pallo. Sitten vielä yhteen paikkaan yksi pallo. Ja sitten mä oon tehnyt tää tehtävän. Sä et vaan tajua mitähän toi edes puhuu tossa. Noin mä sain tehdä sen. Ja sitten mä menin hakemaan jotakin tuolta. Ja pappalaiselta. No nyt pitää laittaa näitä jonnekin. Mutta nämä punaiset pallot nyt tonne joulukuusiin, kun pitää viedä nämä pallot nyt. Se et tajua mistään mitä mä puhun täällä. Okei. Ainakin luulen, että ette tajua. Ei, korkki! Et tipu lattialle! Et tippunut, hyvä tippunut. Varautukaa ihmiset aina. Jos te puhutte munkaan, niin mä puhun liikaa. Ja mun pitää juoda koko ajan.
Oikeesti jos joku keksi semmosen juomapullon, mistä se täyttyy itekseen aina kun se menee tyhjäksi, niin se olisi mulle aika hyvä juttu. No joo. Semmonen limupullo, joka koko ajan täyttyy sitten. Jee, nyk. Vielä juoda sitä. Ne. Muistan vieläkin se meidän pizzahetken siellä. Mä vaan leikkasin sitä pizzaa sen nyt käsiä sun äiti vaan sanoi, hei! Pizzaa. Sulla oli paljon kinkkua siinä. Niin, se pekoni oli hyvä. Se oli iso pekoni. Ja mitä mun pitää nyt tehdä? Laittaa näitä joulukuuseen. Okei. Okay. Tämä on helppo tehtävä. Noin. Ja noin. Joulukuusessa on nyt palloja. Koristepalloja. Ja mun hevonen on tyhmä. Mä oon puhua sulle pormasta, että mikä se nyt onkaan. Jee! Joo, nää ihan niin nää muafkit täällä. Kyllä. Mä en tajua mihin mä tarvitsen näitä Christmas-juttuja. Mä voisin vaan myydä ne. Se myydään kaikki. Niin. Mutta mistä nää voi myydä? Mä vaan heittänyt... Sä meet kauppaan ja sitten siellä sen kaupan tyypin lukee sell. Ja sinne sä laitat niitä juttuja. Ai joo, okei. Hei, mä vaan tiedä, miksi nää kaikki tyypit vaan spämmii jotenkin sydämiä tää chatissa. Niinpä. Rakastaa se toisiaan. Se sydän. Tässä Ai tänne. vitsi, tää Enid näyttää hirveän creepiltä. Pelottavaa. Noi posket. Drag item. Mä niin toi... En mä kun sä pääsit katsomaan näitä hienoja maisemia, sit mä silleen... Wow. Huomatta jos kivemmat nää, ehkä mä mietin vielä. Tiedä. Voin mä nää sitä. Tästä. Tos onkin kiva, että mä joskus osain silleen editoida sille, että sun kuvakulma, kun sä pelaat, niin näkyis täällä jossakin mun kuvakulmassa. Silleen pieni näyttö silleen tuolla noin. Niin, tai sillä jos mä kuvaisin ja sit se... Tai Niin. en mä tiedä, mut jos Sitten mä siellä laitan näkyy sun näyttöä ja sitten se jotenkin skypestä. Niin. Vois mennä silleen oudosti. Sitten muut tai katsojat näkee sen meidän molempien kuvarun. Ja meidän katsoo toisten videota koko ajan. No kyllähän se jotenkin silleen vois mennä, jos mä jotenkin pystyisin lähettää sit sen jutun sulle. Niin, jos mä Ai olisin vaan... niinku Joppia Exceltäkin. Niin. Vaikka ne ei nyt enää teekään videoita yhdessä. Muistan kun mä näin mä niinku näin Jopin ja Excelin videon ensimmäistä kertaa. Mä olin, what? Mikä tää on? What? What? This is Sparta! This is Sparta! Täälläkin on kyllä semmonen hevonen, minkä mä haluaisin. Ja se olisi tää, minkä mä juoksin just äsken. Haluaisin saada tommosen, mutta kun mulla ei oo rahaa. Se hevonen on paljon isompi kuin mun hevonen. Niin mä haluaisin myydä jotain mun tavaroita, mutta sitten kun mä en jostain syystä halua myydä niitä. Ehkä mä en myykään. Vois mennä tonne paikkaan. Mä käyn tsekkaamaan ton joulupaikan. Tai siis ton joulukaupan. Vitsi mä tykkään tästä mun paidasta. Tää on niin hauska, kun tässä on tämmöset kaavut. Okei. Siinä sä olet! Mä tulen sun viereen! Mä oon tässä! Onks mun mitä voisin ostaa? Hello! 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 Ruma. Mikään ei Hieno. sovi kyllä mun tyyliin. Hieno.
Ruma. What a bird is this? Ruma. Hieno. Ostaisin, mutta kun en voi. What a bird is this? En tiedä. Mä en mä ottaa, kun mun hevonen olisi 10-levunen. Mun tyyppi on 7-levunen, tää on 5-levunen. Hevonen, älä koko ajan huuda tai kärsi siinä. Tää on kun mulle vaan spämmitä Skypessä aina kaikkea mä ja jostain syystä... Mulla ei spämmitä ikinä melkein mitään. Ai ja mulla saa spämmitä taas kaikkea turhaa. Siis mulle kaikki on aina niin helkkarin hiljaa. Kestää niinku 3-5 tuntia, niin hin mulla joku laittaa vielä semmoiselle jee. Se jee. Oho, sori, väärä tyyppi. Oi jee. Se on oikeesti totta, melkein kaikki ihmiset puhuu mulle, jos niillä on tylsää. Paitsi sinä. Ei, what? Mitä mä oikein tein? Mitä sä teit? Mä tilasin Pitbullin kanavan. Wah! Mitä sä menit tekemään? Tuumalainen. No! No! Pitbullin kanavan. No! No! Mä tykkään enemmän käyttää mun ponia, mutta kun se on niin helvetin hidas, mä en jaksa käyttää sitä. Sen takia mun meni aika paljon rahaa, kun mun piti ostaa poni, koska muuten mä en voinut tehdä yhtä tehtävää. Hui! Miksi mä kuuntelen nyt yhtäkkiä Pitbullia? Mä en tiedä. Pitbulli! Ei. Vittu jätkä on ihan miten saman näköinen kuin minä. Apua! Samanlaiset kengät ja hanskat ja takit ja... Onko samanlainen hevonen? Mutta mistä et voi ostaa hevosen? Siis eri kaupungeissa on semmosia paikkoja, missä näkee pystyy ostaa hevosia. Esim. täällä Fort Pintassa, niin täälläkin pystyy ostaa hevosia. Missä se on? Fort Pinta tuolla, mä menen sinne. Mut ne maksaa tässä Starcoinseja. Mä menen sieltä tutkiin niitä. Mä oikeesti unelmoin, että mä saan sen mustan hevosen. Se musta hevonen. Hei, tuu Fort Pintaan, niin sä voit näyttää mulle sen musta hevosen. Se musta hevonen on semmoisessa paikassa, missä sä et pääse. Se on siellä linnapaikassa. Mä oon kyllä Fort Pintassa tekemässä tehtävää, tai niinku kisaa täällä. Eiks mun hevonen nää heltit teidän regenanna? Se kestää mulla menee helkkarin nopeesti. Okei. Multa se ei oo mitään tehtäviä, niin mä vaan tää juoksen Fort Pintaa. Sä voit kyllä tehdä näitä kisoja, mitä mä täällä teen. Kun ei niistä saa rahaa. Mä saan rahaa. What? Epistä. Ja mä saan tätä hevosen XP:täkin. Epistä. Paljonko? Yleensä joku 250. Ja mun hevonen pääsee niin nopeasti seuraavalle levulle aina. Come on, mä en tiedä. Helpoa. Minne mä oon eksynyt? Mä en Mä oon tiedä. eksynyt väärälle tielle. Mä en pääse kumpaankaan. Tehdään on käännös. Jee! Tykkääköhän mun katsoa tästä mun tyylistä, mikä mulla tässä Star Stablessa on? Joka on ruma! Se ryhmä, pinkki tukka ja... Sininen hattu ja sininen takki ja kaikki sinistä, Kaikki on ruma! Sulla hemonenkin on ruma! Niin. Sit mä ollaan vaan niish! Se musta on vielä semmonen kaikista rumin. What? Niish! Mä vaan ihmetellä mitä mä oikein tehdään. Niinpä. Mä oon aina niin helvetin hidas. Itteni aina häiritsätilaan. Joo, mä sain plus 250 ja sitten for pintalta plus 100 vielä, eli 300 jotain. Paljon mun puuttuu mun hevonen pääsee seuraavalle levelille. Mun hevonen puuttuu niin vähän, että se pääsee 6 levulle. Onko se for pintassa jo? No mä oon matkalla sinne. Okei. Okay. Tää on mun meno sinne vähän takkuista. Nous. Tuolla se on. Fort Pintaa incoming!
Mä oon täällä. Juokse. Voin näyttää sulle, mistä voi ostaa hevosia. Juokse. Mä tuun sun vastaan. Missä sä oot? Tulossa. Okei, mä tuun sun vastaan siis. Silta. Sieltä sä tulet. Mitä sä teit? Mitä sä teit? Hei, kamaa, sä et ole käynyt. Ihan just. Oi jumalauta, sun kanssa. Tää on minä kun on hevosen hoitaja. Hei, käänny. Mä oon sun takana. Enä. Käännä se kun. Sitten osaan puhua kun mä huudan Yyke. Se on uuken. Tuu tänne. Tuu tänne näin. Tänne. Mä kuolin. Voi vi... Mä törmäsin seinään. Mä tuun sua vastaan sinne. Missä? Voi jumalauta. Vähän kestää. Kyllä. Mä kyllä menin itse pois sieltä. No, wait me. Miks nää on punaisia ne mun jutut? Harjaa sitä. En. Miks nää on punaisia? Mä vihaan tätä niinku kisajuttua, mihin mä oon just menossa. Tää on ärsyttävää. Mä oon niin surkea tässä. Mene pois siitä. Näin, sitten anna sille harjaa sitä. Harjati. What? Sitten rapsuta sitä. En rapsuta. Rapsuta sitä kavion rapsuttimella. Sitten me ostaa lisää kallista heinää. Ja täältä vesi juttu. Katsokaa miten Lope on surkea tässä kisassa, kun se törmää aina joka paikka. Törmää aina johonkin. Mäkin. Mistä me jäädään jumiin sinne? Se patapetiikin, minun saa puhua aina. Sitten mennään ostaa sitä. Mun hevonen on tyhmää. Sitten tätä hitsin kallista heinää. Heinää. Ei heinää. Juokse hevonen! Juokse! Niin tommoset se kuulosti jolta. En mä tiedä. Heinää! Vitsi mulla meni. Okei. Feeding. Tää on ihan läppä Mun hevonen pääs... Ei päässyt vielä seuraavalle levulle. Kakka. Mitä mun hevonen saa yhtään? Voisin tehdä yhden tehtävän ja sit lopettaa tän kuvaamisen. Okei. Hei, mennään kisassa se yksi se... Tää alkumapissa se yksi tietty juttu. Ai haluatko kisää mun kanssa? Joo. Tästä lähtee. Tuu tällä puhelimella sitten tänne, mä haluun pyytää sua kaveriksi täällä. No mitä puhelin mikäli ja? Se muistaakseni puhelimella sä pääsit pois tästä jumista. Joo se. Hetki. Puhelin. Mä pyydän sinua kaveriksi. Eiks mä onks... Ei me olla nämä tyypit ei oo kavereita. Siinä sä olet! Tule pois siitä kasasta! Tule pois siitä kasasta! Kyllä tulet. Hyvä on. Tuli sulle kaveripyyntö. Mitä mä voin vastata siihen? Paina sitä... Täällä on Sokia mikä on. Sitä mun apua. Et liiku. No joo tässä. Mä haluun ilmetä taas mun Crouppiin. Voidaan puhua. Tai keskustella chatissa. Ihme Facebook-ääni. Horsebook. Nyt me olemme samassa. Me voidaan keskustella yhdessä. Mä en voi. Paina se... No... Mun hevonen on niin! Heippa. Minä pelaat tätä näin. Mulla tuli yläpuolella tämmönen hieno merkki. Tätä näin. Mitä tätä näin? Tätä. Odota mä tuun sinne. Katsotaan kumman hevonen on nopeampi. Kyllä se mun heppaa on aina nopeampi. Okei. Tää lähtö aina viivästyy tälle ihanasti.
Juokse! Juokse, come on! Mulla tavallaan juokse, kun... Ai me tehdään kisaakin jo tässä, mä huomasin nyt, että tuolla lukee kisa, tuolla on kisahommeli. Venta viitte! Venta viite! Mä oon hidas, mä en saa sua kiinni. Kyllä mä tää ehkä... Tässä on joku tämmönen 20 metriä väliin. Juokse, mä vitsi, että mun keskisormi on kipeä tästä rämpyttelystä. Mä ehdin. Kiitti, yes! Ehdin mun ennätyksen. What? Sä voitit. Otetaan toinen kisa. Tämä täällä. Tämä? Tämä. Onks tääkin kisa? On. Okei. Oletko valmiina? Eh. Paina sitä. Paina! Paina! Okei. What? Mä otan teksti tossa tiellä! Minne mun pitää mennä? Hai tänne! Heti väärä suunta. Mä käännyin sinne vasemmalle! Voi vittu. Nyt sä oot ainakin monen metrin välimatka. Se on tuolla asti. Venä ihan hetki. En. Turkoo se pistä tuolla noin. Ventamört! Me taitaa ehtiä sinne jossain vaiheessa. Tohon mä olin jäänyt jumiin. Sä vaan lähdet ihailemaan maisemia siellä, kun Ei tuolla hienot maisemat. Mä en välitä. Tuossa on niitä muistoja, kun menet kiinni. Sä oot joku opas siellä. Ennen kaikki tiedät, että... Sä oot joku opas siellä. Täällä vain kävellään ja muuta turha. Muissa oot vaan hyppää näiden juttuja, eli kun mun pitää hirveällä vaivalla kiertää. Pitää vaan katsoa, että voitamme tämän mun ihanan ennätykseni. Enkä varmaankaan tuu voittamaan, mutta... En mäkään tuu voittamaan mun ennätystä. Eikö mun ennätys... No mikä on sun ennätys? Minuutti 48. Ja mä ohit. 20 sekunnissa! Ei hetkinen, siinä on minuutti aikaa. Ei oo mitään. Juokse! Voidaan mennä käynnillä. Joo, näin. Arva mitä, mä sekunnilla voitin mun ennätyksen. Mä tuun täältä kyllä. Se on 50 niinku sekuntia aikaa tulla tänne. Ja mä odotan tässä näin. Mä tuun täältä veijonalla ravilla. Ja nyt mä kävelen. Sepä meni hienosti. Mahtavasti kyllä. Katso meidän hevoset pussaavat. Kato mun tyyppiä. Mä käännyn. Katso mun hienoa merkkiä. Katso, kaunis merkki. Mä katson, mä tulen katsomaan. Kaunis merkki. Tää mun hevonen ihan hyppii. Mä vaan mörjö. onnesta. Mörkölli. What? Jee! Se vaan. Jee! Ehkä tää jakso olisi ollut tässä, olisi sitten moikka moi!